FST5 esittää Ingmar Bergmanin muistoksi kolmiosaisen sarjan mestariohjaajan elämästä ja työstä. Sarja on tekstitetty suomeksi. Keskiviikkona ja sunnuntaina FST:llä. Tervetuloa Göteborgiin. Tästä helposti tunnista yksi herra, joka tykkäsi juhlia, eli Ville Wahlgren. Täällä yksi tuoliko nauraa, eli tämä göteborilainen, missä on huulet. Ai tää on mun suosikki. Hip hip hop. Hip hip hurraa. Se oli se vum vum vum. Se when a man loves a woman. Down deep in his soul. What happened was people was like, wow, man, I didn't know hip hoppers could sing. I didn't know they could play instruments. I didn't know they actually smile.